Siis joku sattuu huomaamaan, että tehdään tässä samaan aikaan TikTok-liveä. Annetaan mennä. Ja mä oon Herra Koskinen ja tänään temppuillaan. Hei heti! Ensimmäiseksi mä haluan näyttää teille, miten jongloidataan. Tää on semmonen, mistä on niin moni kysynyt aina, että miten jongloidataan? Mä näytän teille, miten jongloidataan niinku kolmeen palloon. Perus kolme jongloidaus. Noniin, tästä lähtee. Ensiksi yksi pallo, yksi käsi. No joo, ei. Okei, tehdään vaikeampi. Molemmat kädet heittää. Näin, heitetään kädestä toiseen. Molemmat kädet heittää, molemmat kädet ottaa pallon kiinni. Eikö se ole helppoa? Tätä on jonglööraaminen. Ihan oikeesti, tätä se on. Näin helppo se on. Tää on jonglööraamista. Okei, jos meni yksi pallo, mä näytän miten menee kaksi. Nyt tarkkana. Okei, se on edelleen helppo. Näin on kaksi palloa. Toinen ilmaa, toinen alakautta. Toinen ilmaa, toinen alakautta. Huomatkaa, että molemmat pallot heitetään, molemmat kädet heittää. Ei tehdä näin. Onko se joku tehnyt tälleen joskus? Se ei ole väärin, mutta siihen on hyvin vaikea saada se kolmas pallo. Sen tähden me ei ikinä tehdä näin, koska jos te huomaatte, meillä ei ole kädet missään välissä tyhjänä. Mutta sitten kun heitetään molemmat, heittää yksi, kaksi. Meillä on täällä aina käsi, yksi, kaksi tyhjänä, yksi, kaksi. Ja siihen kun ottaa sen kolmannen pallon mukaan, lähtee sama juttu. Kolme palloa, yksi, kaksi. Ja muistetaan se kolmas, yksi, kaksi, kolme, yksi, kaksi, kolme. Ja näin osaa kolmeen palloa. Totta kai, jos on hyvä, niin voi tehdä aina näinkin. Huomatkaa muuten, että liike lähtee lantiosta. Aina se. Se on muuten ihan sama juttu. Jos joku näkee joskus jonglöörin tanssilattialla, niin se näyttää just tältä. Okei, mutta hei, jos sopii sen kolmen pallon jonglööräyksen jossain välissä, niin ei tarvi heti ottaa sitä neljättä mukaan, vaan voi tehdä temppuja. Esimerkiksi niin, että kaksi palloa pomppii reunalla ja yksi tuossa keskellä. Boing, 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 boing. Tai sitten kaksi täällä sivussa. Huomaat kukkaan mitään. Wuhuu, wuhuu, wuhuu. Boing, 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 boing. Miu, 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 miu. Oija, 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 oija. Ja sitten otetaan vielä kaikki kolme palloa yhteen käteen. Tulee katto vastaan. Okei, sitten neljä palloa. Noniin. Neljän pallon jonglööräys. Se on vähän erilainen kuin kolmen. Neljä palloa menee näin. Meillä on kaksi palloa toisessa kädessä. Ja kaksi palloa menee toisessa kädessä. Ja sitten kun jonglööräin niitä yhtä aikaa, osa neljä palloa. Tai eri aikaa näin. Mutta huomatkaa, että pallot ei mene ristiin missään välissä. Tai sitten silleen, että ylhä menee ristiin, alha menee ristiin, ja ylhä menee ristiin, alha menee ristiin. Ja jos on hirveän hyvä, niin voi tehdä näinkin. Okei, sit viisi palloa. Aha, okei. Se ei vähän riittänyt. Tehdään silleen, että kaikki heitetään yhtä aikaa. Näin viisi palloa. Noni, onko se vähän? Eikö tääkään vielä riitä? Okei, tehdään vähän temppuja vielä viiden pallolla. Katsotaan, jos korkeus riittää. Toinenkin se heittää tuolla. Yläkautta. Sitten seuraava tempun nimi on turkulaisittain päteminen. Ja sitten katsotaan. Yksi pallo ilmaa. Ja niskan takaa kiinni. Ja totta kai, jos on hyvä, niin voi tehdä näinkin. Ui! Niin se oli siis, jos on hyvä, en mä sano, että mä oon hyvä. Ja otetaan se kuudes pallo. Nyt kuusi pallo. Voidaan siis tehdä pieni huijaus. Heitetään kaksi kerrallaan. No se ei ole sinänsä huijaus, mutta se on vaan niin paljon helpompi. Sitten menkö kuusi. Eikä! Uudestaan! Siinä oli kuusi palloa.
koitetaan 7. Ihan pakko koittaa 7. Mä tiedän, että 6 on jo vaikea tehdä tässä. Pitää olla polvillaan, katto tulee vastaan. Antaa mennä se 7. Se on muutenkin vähän helpompi, kun se on pariton lukuja. Mä en oo ikinä ollut hyvä matikas. Okei. Sitten 7 lämmittelytemppu. 3 palloa kerrallaan. Uudestaan. Noniin. Sitten 7 palloa. Ei riitä. Ui, ei lähde. Joo! Pitäisikö koettaa 8? Pitäisikö koettaa 8? Ihan vaan kaikki kerran ilmaa ja keräys. Niin sanottu flash-kuvio. Noniin. Taas Pessu TikTok-live. 8 pallon jonglöräys. Ekalla yrityksellä! Ykkä, ko, ne, pikku, se, kasi! Semmonen. Jatketaan hetki TikTok-live, mä vastaan teidän kysymyksiin. Mä kuvaan tosta takana YouTube-videoon. Siinä on kamera YouTubeen varten, niin sinne ei muuta kuin sanota vielä loppuun, että siinä oli tää video. Kommentoikaa hei alas, kertokaa mulle, mitä te haluatte nähdä seuraavaksi. Kiva, kun katsotte, muistakaa tilaa kanava ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!